Tässä ruokailu kasvaa kyllä. Se on lisäkytkentä, jolla meillä on korjattu jännitehäviöt pois täältä järjestelmästä. Liitiä. Se on ihan tältä puolelta on se tulettu herätennääs. Ja se on tehty sillä lailla, että on niin kun täällä on semmonen Ampi Junior Timer liitin 5-napainen tälle umpiolle. Se on pantu siitä poikki, kun niitä liittimiä ei saa. Eli mä olisin tehnyt mielellään semmosen, että siitä ottanut herätteen ja sitten laittanut vastaavan liittimen johdon päähän. Niitä vastakkeita sai, mutta pistokkeita ei saanut. Niin joutui sitten siirtymään toisen tyyppiseen liittimeen, ja se oli pakko panna poikki se johto siitä välistä. Eli siihen menee 3+1 liitinparia, jos sen tekee sillä, että se kytkentään palautettavissa. Ja sitten tuossa on vaan no herätteet on tältä puolelta ja sitten ne on kytketty tuohon noin sillä, että siinä on 2 lyhyttä ja 2 pitkää. Ja on niille omat sulakkeet ja kyllä kirkasti. Tässä on sellainen vaihtoehto, että kun yksi ton 605 semmoinen hyvä kiva ominaisuus on sen, että nuo takaoven lukot menee juntturaan ja takaovi ei aukea, niin jos muuta ohjelmaa emme keksi, niin on mahdollista niin tuohon mun autoon, että Penkku näyttää miten se homma sujuu, kun se vaihdetaan. Tuossa on uusi, jos sä haluat siitä näyttää. Niin. No, niissä on 2 vikaa. Toinen on se, että tonne menee pölyä tonne oven sisään aikaa myöden. Eli 10 vuoden kuluessa niin se on jo semmoinen aika nahea nostaa, että joutuu nostaa kynnyksen yli ja sitten vetää, että se niinku vapauttaa sen kielen. Tämä on tämä mekanismi, semmoisen valkoisen vaseliinin ja pölyn tahmaama ja siinä on niinku nivelkitko kasvanut sen verran, että se ei kunnolla aukea. Ja toinen on sitten se, että tehtaalla tämä lirpake, niin se on jäänyt vähän niin kuin liikaa alas näin, että sitä kahvaa joutuu nostamaan melkein ylös ennen kuin se vapautuu se ovi. Niin samalla kun korjaa sen, eli pesee ja laittaa rasvaa, niin voi tosta vähän kääntää ylemmäksi, niin se tulee paljon miellyttävämmäksi se avaustuntuma. Tuosta mun autosta voi käydä kokeilemaan tuosta vanhasta, miten se muuttuu sitten. Sitä semmoinen 4-5 milliä, kun taivuttaa tätä lirpaketta ylöspäin, niin se tapaa vähän aikaisemmin se kahva. Siellä on semmoinen tämmöinen koukkukappale, mikä painaa tohon noin ja sitten tää niinku ottaa kiinni ja se painuu alas. Niin nyt siinä on niin paljon välystä, että se joutuu nostamaan niin melkein puoleen väliin, kun se ottaa kiinni tohon noin. Ja sitten se vasta, niin kun se liike kumminkin täällä on aika pitkä, niin se kestää. Ja se, mullakin oli tuossa vanhassa sillä, että toisella puolella se oli ihan milliä ennen kuin se kahva toppasi, niin tää niin vapautti tämän kynnen ja sen sai auki sen oven. No talvella ties miten siinä kävi, niin 30 asteen pakkasella ihan turha mennä siitä ovesta sisään. Ja sitten siinä kävi vielä sillä, että kun se oli sitä pölymöhnää täynnä, niin tää ikään kuin kääntyy tää kieli lukkoon, mutta se ei lukitu. Se saattaa niinku olla ikään kuin lukossa, mutta ajat kilometrin, niin ovi on auki. Tai sitten se lyö sen oven takaisin niinku topparista tai tiivisteestä, että se ei niinku vaan lukitu. Ja pesu ja rasvaus uudelleen auttaa siihen ongelmaan. Ja kannattaa laittaa molybdenisulfiidirasvaa, mikä kestää sen 30 pakkasta. Että mitään keltaista vaseliinia ei kannata laittaa Suomen oloissa. Varsinkaan jos haluaa, että se toimii niin kuin pakkasella. Pitäisikö mun huolestua, kun mulla ei aukea kuin sisälterää? Pitää. Siinä vaiheessa pitää huolestua jo. Se jää joku kaunis päivä, jää puoliväliin se mekanismi ja sitten joutuu tekemään tämän operaation, ottaa penkin pois ja purkaa niin kuin puoliautoa. Toi on sitten toi etupään ruuvi sellainen, että sen kanssa voi olla niin kuin pienessä kiisselissä, kun se on yleensä aika kovaa kiinni ja sitten se kanta on aika pieni. Ja siinä käy helposti sillä lailla, että huonolla avaimella murjoo. Että sen jousi meni katki. Se on poikki tuo palautusjousi.
täytyy saada kaikki nämä nippelit täältä irti täältä ovista. Tässä on semmonen muovikynsi, mikä puree tappiin. Lievää väkivaltaa käyttää, se nousee sieltä. Niin tätähän saa uutta, tätä kynsiosaa tänne näin. Ja sitten kun tää asennetaankin, niin se painetaan tuohon alempaan reikään. Eli nyt tosta niin kun painetaan sisään ja työnnetään alas, niin se vapautuu. Kato, se leviää, kun tää on semmonen kartiomalli, tää mihin se menee. Niin se kapenee tonne ylöspäin. Niin nyt kun se työnnetään ylös, niin se painaa kiinni ja se tarttuu tuohon tappiin. Ja sitten kun se on siellä ala-asennossa, niin se menee ja sä saat asettaa sen kohdan, mihin kohtaan se tulee. Tää kyllä kestää pari irrotusta ennen kuin se kulahtaa. Mulla oli ihan ehjät nää vielä, ettei ollut leikattua. Niin tosta näkee kyllä. Niin näkee, niin on täällä kun käynyt säätämässä. Mulla on joku 3 markan mies tehnyt 6 markan virheen. Siis nykyään pitäisi sanoa, että 50 sentin mies tehnyt euron virheen. Niin jää. Kun se on jäänyt näistä tää tohon kohtaan, sen pitäisi mennä tonne asti. Mikä siellä on edessä sitten? Voisi olla. No joku siellä on. Mä en muista ulkoista, mikä näistä nivelistä oli niinku semmonen, että se ei niinku... Eiku joo, nyt mä muistan. Se on sillä lailla tolla, että toi ei niinku vaikuta, että toi täytyy saada tohon kohtaan ennen kuin se lähtee nostaa. Muuten se ei liikuta tuota muovia tuolta noin. Ja silloin mä sen joo väkisin avasin, että mä tosta välistä... Niin sulla oli sama tauti sitten? Niin sama tauti oli joo. Teinköhän mä niin, että mä ruumeissilla tosta käänsin tosta ovesta. Antaisin tehdä. Se oli silloin vielä paljon vaikeampi tauti, kun ei ollut tämmöistä lukkoa, mitä voi niin tarkastella. Piti tuolla oven sisällä tarkastella sitä asiaa. Pikakorjaus. Ei mitään yritetty tehdä, mutta 3 markan mies tehnyt 6 markan virhettä kuitenkin. Se osti itselleen ranskalaisen auton ja se kysyi, että miten on, että se saa ihan tarpeeksi noin ranskalaisten kanssa pelaamista jo päivällä töissä. Mekaanikko oli tällainen, ei ole mitään hätää, pitää vaan hoitaa asia oikein. Se ajat auton halliin, levitä syökkaavassa vierelle, juot 2 pulloa punaviiniä, että sä pääset ranskalaisen asentajan henkiselle tasolle ja sit saavat hommiin. Kannattaa ottaa toi tosta noin ensiksi. On monta vaikeaa juttua, mitä ei tehdä. Se on semmoinen, kun aloittaa, että tuo purkaminen vähän mukaan, tulee semmoinen, että kukahan tämä vielä kasaan. Faija sanoi mulle kerran, kun mä ensimmäistä kertaa nöösipoikana mopoa purje ja jotain osia pöydällä, että niin kauan purat ja kasaa, kun ei jää yhtään osia, että hän ei niinku tule neuvomaan. Nyt pitää uusi mopo purkaa osia, saatana. Pari viikkoa vanha mopo, niin sitä piti alkaa heti virittää. Se oli hyvä, kun Faija sit lähti munkin mopolla ajaa, kun mä tuunasin sen, niin sanoin, että kyllä tää vähän kovempaa kulkee kuin 40, että pakkoka mopos vaan vakioksi. Jotenkin oli tämä lukituksen vapautus, eli tämä sillä lailla jumisi, että se ei liikkunut kuin tohon asti. Sitä nyt ei tiedä mistä se... Mutta tästä näin nyt kun katsoo, niin tosta näkee sen, miten mulla on taivutettu ylöspäin irpaketta. Vertaat tuohon reijään ja tuohon kokoon, niin siitä näkee, minkä verran sitä on taivutettu. Se on jostain semmoista asiasta vaan kiinni, että tuo hammasratassysteemi tuolla lukitusmekanismissa lyö kerran tyhjään, niin se jää puoleen väliin. Nivelissä vaan sen verran paskaa, että on vähän jäykkä. Elikkä tuo on nyt sitten putsaan pesukoneeseen ja sitten uutta rasvaa. Ei sitä kannata pesukoneeseen, mutta siis ihan jollain... Kannattaako pistää ultraäänipesukoneeseen? Mulla on sellainen. Ei kannata, kun tuota käämiä ei saisi mielellään kastella. No ei tätä pysty sillä lailla purkaa, tai pystyy, mutta se on kyllä aika hankala homma, että jos pitäisi tuo nivel ottaa ja kaikki nämä purkaa nämä. Voi olla melkein kasaamaton paikka, kun on näissä niitattuja niveliä. Kyllä joo. Vähän öljyä, paineilman puhtaaksi ja vähän lisää öljyä. Niin, tai semmonen, kun on niitä puhdistusspreitä, niin sillä vetää tohon... Jarru on pois. Ei mielellään sillä, kun se syö käämistä lakana.
Niin, no mutta jos vähän varoa. No kun ei. Siis sitä menee kumminkin tonne sisään ja sit se on entinen se. Ai se on sitten sama, millä noi vankaruvelyt. Justiin ei oo sama. Ei oo sama. Semmoisen 5 milliä. Ja se avaa sen paljon pienemmällä kahvan liikkeellä. Kesällä oven sisällä, jos on tumma auto, niin siellä saattaa olla 8-90 astetta kylmä. Tuommoinen valkoinen vaseliini, niin siitä tulee kalkkisaippua käytännössä. Siitä tulee myöhemmin. Sen takia se lakkaa voitelemasta sitten. Vähän tää kyllä on karkea oloinen tää koneisto tässä. Nyt se liikkuu kyllä herkästi. Kyllä se herkistyy. Tiedätkö miksi mä laitoin ensin CRC:tä? Siksi että siitä tulee vähän nestettä väliin, niin toi pehmenee näistä tuolla. Mä laitan vieläkin CRC:tä tämän jälkeen, kun mä saan tän nyt ensin vähän nivelee rasvaa. Se olisi niinku hyvä touhu. Kestää 60 pakkasta. 260 lämmintä. Nyt se niinku palauttaa ihan jämäkästi jo. Ei ole mitään ongelmaa. Sama kun tää enää alkaa liikkua. Joo, se nyt vapauttaa se hienosti. Niin nythän se on sitä on väkisin vedetty. Se on Niin, kun se, vääntynyt. vaikka ei ole väkisikään vedetty, niin se, tää on niinku tehtaalta jo niinku väärässä kulmassa. Joo, liian. Ihan katot jotain vähän ajettuakin 605, niin se on niinku, ottaa hemmetin lopussa vasta toi. Joo. Kyllä se nyt varmaan sieltä taas pelaa seuraavat. 10 vuotta. Niin. On nää just katkee kohta. Ei kestä niinku. Ei siellä ole. Panin uuden. Meni poikki. Täytyy varmistaa, että se on tuolla alla. Sisällä. Kaikki mitä myy pois harmittaa aina. Se on siinä. Voisiko se olla vähän tonne? Onks tää? Joutuu pikkusen ottaa selkänä jotain. Se menee. Hänen istuma-asentonsa on just se. Ja toinen ohje oli sitten, että selkää täytyy yliolliseen systeemiin. Painaa nesteet ja Joo. Se on semmoinen niinku tosiaan satunnan. Tää on ikkunan tää Karmin tukipultti. Se on se kaava. No siinä. Tääkin on vielä hieno, kun se yläpäästö on
tai siis yläpäästön verhoilun välistä olla noin tällainen, että se pitää painaa tuosta tonne noin ja sitten vasta toi alapuoli niin kuin paikallaan. Tällä ollut akateemikko paikalla. Ja se on jo turhia pultteja panna sinne. Sitten se pannaan tuohon paikalleen, sillä lailla pujotetaan näin ja sitten toi nostetaan toi tilpake sillä lailla, että se on tuossa ylemmässä reijässä. Joo. Ja sitten se kiilaa ton osan tuolta ja lukkii sen tapin tänne. Lyöty lyttyy niin kuin, että se pitäisi purrannäässä tuossa sivussa niin kuin katsot. Niin on vastaava hammastus kuin tässä, että kun se kiilaa toinäässä sen, niin se pitäisi tarttua siihen kiinni, mutta sitten kun se menee tosta noin tollain selväksi, niin sen joutuu sen muovinapin ostaa uuden. Tämä on niin kuin tosi hankala, että mulla on semmoinen kuparilangasta tehty semmoinen systeemi, millä mä vedän niin kuin tämän tohon asentoon. Niin. Että mä saan pujotettua, kato kun tää pitää olla asennettuna tähän näin, niin se joudut tän niinku koko mekanismin ujottaa tonne oven sisään. Ja Joo, että se täytyy. Panen sen koukun tohon paikalle ja se tällainen tohon akselille. Elikkä se tulee niinku näin. Ja se meni poikki nyt vaan. Tää meni katki, tai se oli katki itse asiassa. Ja sitten Mä voin tarjota